ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus, naisten liigan viiden kierroksen ottelu, PK-3 Vantaan Ilves päättyy PK-3 Vantaan 3-2 voittoon. Ilveksen päävalmentaja Maiju Ruotsalainen, kommentit ottelusta. No, vähän pettynyt fiilis. Hyvänä päivänä toikin peli voitetaan ja hyvin prässättiin eka erä ja oltiin ykköspallossa vahvempia ja voitettiin ja pidettiin peli ehkä kontrollissa, mutta sitten vähän toka jakso vähän lepsummalla jalalla ja kaveri sisuntuneena ja noin kävi sitten. Joo, tuntuu, että teillä oli ainakin ensimmäinen jakso pelisuunnitelma aika hyvin kasassa siinä, että ilmeisesti joo, kyllä me oltiin PK-skautettu ja mietittiin, että miten saadaan noin vahva jengi, että ne ei pääsisi pelaamaan omaa peliä ja onnistuttiin siinä ihan hyvin. Joo, tuntuu, että olitte varmaan fyysisestikin aika hyvin, niin kuin voititte kaksi kamppailusta. Joo, tahtotila oli siinä ekan jaksolla tosi korkealla pelaajilla ja se näkyy ja semmoinen halu voittaa peli, mutta nuori jengi ja ehkä kuitenkin sit pää ei vielä ole siinä tilassa, että se on 90 minuuttia, kun pitää voittaa. Että ei anna se hyvä olon tulla missään vaiheessa kesken peli. Joo, kyllä. Noxo, Ilveksen kapteeni Katri Noxo Koivisto, sun mietteet ottelusta. Olet vaihtanut seuraa juuri PK-3 Vantaasta. Miltä tuntui käydä taas tänne stadionille? No, tänne oli kiva tulla. Kyllä menisin melkein mennä väärään koppiin ja väärälle puolelle tuossa lämmittelemaan. No ei. Siis oli kiva tulla tänne ja tosiaan pelistä se tosiaan sen verran, että niin kuin Maiju sanoi, niin musta meillä oli, me aloitettiin hyvin ja oltiin väkevämpiä niissä kaksinkamppailussa ekalla puolella. Voitettiin sillä lailla, tai saatiin sillä lailla sitä peliä hallittua mun mielestä. Tai ne ei annettu PK ainakaan viedä sitä peliä niin. Mutta sitten tokalle puolelle en tiedä mitä tapahtuu, että vähän tultiin tosiaan vähän ja kyllä jäi niin kuin hampaankoloon nyt sitten, että jotenkin siinä varmaan joku muuttui ja PK tietysti tuli kovalla drivella tokan puoliajan ja ehkä se voi olla sitten se kokemattomuus tietyllä lailla, joka näkyy sitten, mutta että ei saatu, ja sitten lähti vähän roiskiin liikaa sitä palloa ja no niin, mutta varsinkin mun mielestä niissä kaksinkamppailuissa sitten näkyy. Vähän luovutettiin se liian helpolla mun mielestä sitten se. Joo. Miten sun oma rooli oli? Nyt oli vähän eri paikka, kun totuttiin PK:ssa näkemään ilmeisesti. Ei sulle tuota ongelmia. No ei. Tietysti joskus vuosikausia sitten pelannut tuota paikkaa aikaisemminkin. Ja mä oon nyt muutaman pelin siinä pelannut. Ja siinä pelataan missä tarvitaan. Että maaliin mä en mene, mutta muut paikat kyllä. Ihan kiva tuossakin on pelata. Jos muistuu siitä hyötyä, niin sitten on pelannut. PK-3 Vantaan päävalmentaja Jari Väisänen, onnittelut voitosta ja tuoreet kommentit ottelun jälkeen. Joo, kiitos. Ja kyllä mä aika samoin linjalla on, mitä Ilves puolet tässä tuli. Eka puolella me pystyttiin kyllä pelaa palloista peliä, mutta se oli aina kirkkaammin aika pallo. Vähän semmoinen, niin kuin, tiedät, että Ilves tulee kovaa. Me piti pystyä vastaamaan niitä taklauksia, mutta tänään eka puolella ei oikein pystytty. Aina oltiin pikkusen jäljessä, kun menettiin se pallo ja jouduttiin vähän liian paljon juokseen, mitä me ei yleensä jouduta, että tuollaisessa pelissä pystytään pitämään paremmin kontrolli. Me pidettiin palloa, hyvin kierrättiin alhaan ja muuta, mutta sitten semmoinen niin terävyys keskialueella sinne kärkeen, se vähän nyt puuttuu. Että ei oikein maalipaikka tarvittiin, kun saadaan ekan paljon. Tuollekaan taisi olla yhtään ollut. Ei paljon ollut, että siinä ilmeisesti tuli hyvin. Että ei Ilveksellekään niitä paikkoja ensinkään puolella niin pallohallinnallisesti ollut, mutta hyvä vastahyökkäysjoukkue tulee virheestä ja yritti rokottaa monta kertaa ja hieno kulma tekivät ja hieno maali sinne. Mutta sitten lähdettiin koppia, niin kyllä sitten yritettiin herättää joukkoja ja nyt se onnistui tosi hyvin. Sitten saatiin hyvä alku siihen toka puoliaan, niin siinä ehkä vähän sitten Ilveksen niska vähän katkesi siinä, mutta ei ole enää prässänyt niin kovaa ja enemmän joutuvat juokseen perässä, niin se oli meillä niin vahvuus sitten, että sitten päästiin enemmän vaan palloon. Pelin mukaan. Hienoja maaleja tänään nähtiin sitten toisen puolelta, ihan loistavia. Kyllä, varmaan niistä olette tyytyväisiä. No kyllä me ollaan tyytyväisiä. Paljon me ollaan harjoittu pelaamista laidasta keskelle ja sieltä viimeistelyä, mutta tänään onnistui aika hyvin. Että hyvällä prosentilla niistä koista tehtiin kyllä. Että ei ole melkein montaa paikkaa, että noiden päälle sitten on ollut lopuksi sellaisia niin kohdataan paikkoja. Että siinä mielessä täytyy antaa kreditti maalintekijöille tänään ja keskittäjille. Kyllä, loistavaa. Iina Salmi, sullekin uusi
tällä kaudella uusi joukkue PK Ilves Vantaa. Mitäs sulla on tuntunut tulla tähän ryhmään mukaan? No tosi kivalta on tuntunut, että tunnen moni pelaajia ennestään ja tälleen, niin on ollut helppo tulla sisään ja päästä niin kuin tähän pelirytmiin ja tähän mukaan, että on ollut kyllä ihan kiva päästä tänne takaisin. Mitä susta tuntui tänään siellä kentällä? Oliko niin kuin, huomasitko selkeä eron sitten, niin kuin, tai varmasti huomasit, mutta että miten sä kommentoisit tätä niin kuin ensimmäisen ja toisen jakson eroja ja muuten peliä? No joo, kyllä se niin kuin sanottiin, että oltiin ekalla puolella aika paljon aina jäljessä ja jouduttiin turhaan juokseen ja ei voitettu kaksin kamppailuun, niin se näkyy, että Ilves sitten pääsi pyörittää peliä. Sitten kun me saatiin pallo, niin ei ollut ihan niin laadukkaat meidän syötöt, että vähän niin kuin helppoja virheitä tehtiin, mutta sitten tokalle puolelle ihan selkeästi muuttui se meidän niin kuin asenne ja tämmöinen, että ruvettiin voittaa niin kaksin kamppailuja ja oltiin aggressiivisia ja syötöt löysi omille ja pystyttiin niin kuin hallitsemaan enemmän siellä ylempään sitä peliä. Saatiin sieltä niitä maalipaikkoja sitten. Näin. Kyllä, toi on hyvä merkki. Hyvä. Kiitän teitä kaikki tästä ja toivotan tsemppiä jatkoon. Yes. Kiitos.